Oh my fucking god. Mä kelasin, että mä en edes kuvaa tätä videoa. Kattokaa mitä mä katoin. Kattokaa mitä mä katoin. Klippi. Se oli yksi flight-klippi. And I'm back! And I'm back! And stronger! Now stop it! Bitch! Now stop it, pedä. Tää on se mitä mä vittu teen. We grinding. Mä olin tossa sängyllä koko päivän. Syömässä näitä fucking tyhmiä vittu paskoja. I'm getting fat. You can see. Not doing well. Tänään me reagoidaan VJ-UT-biiseiksi mentaalite. I don't know. Kumminkin. Let's fucking go. Let's roll. Tätä mä oon vittu elännyt jo. Wait, Tough, I guess tough. Yeah. You already know. Viimeksi mä sanoin, mä en juo tätä vettä. Jotenkin juosta, mä en tiedä. Tää ei oo vittu sama vesi kumminkaan. Let's begin. Ei voi vittu unohtaa tätä ennen vittu reaktio. Hodo? Älä droppaa vielä. Älä droppaa vielä, älä. Oota, bro. Let's go. Veli, toi. Mä en sano mitään. If you know, you know. Oh my fucking god, siis okay, glazing. This shit dick riding, yo. You gotta stop. Mun pitää lopettaa. Mä vaan hiljaa. Slaida sun lähiö with belly on keskittyy musa mun people sano carry on mun serkku soittaa mulle häkki sano fit mun äijät jättää fokkima eikä iki jätä witness. Siis ensinnäkin se mitä mä huomaan tää musiikkivideo on vittu kova. Ei edes puhuta rahassa tiiät bro I live in litness en kuole klauti taki bro I'm all about business no täji nyt kivi sano jos sä stashat klibi mä oon gang. Ei oo no jos sä stashat klibi joo. Toikin on semmonen juttu, että niinku... Tietää. Ei tarvii edes alkaa selittää. Ensinnäkin toi mitä mä sanoin, niin mä en liity mitenkään tähän näitten vittu... Tappeluun tai taisteluun tai mikä vittu ikinä niitten vittu näitten... Mä oon ite kasvanut vuokissa. Sen takia mä valitsen tän mieluummin. No... Fuck that shit. Ketä käppää ja ketä niit vittu vuohi. Ne väittää klauti taki, meillä on smoke, mut kaikki tietää ne on sweet. Kerran vittu tässä on bullshit. Me voidaan testaa ketä käppää ja ketä niit vittu vuohi. Ne väittää klauti taki, meillä on smoke, mut kaikki tietää. Himas ku tein flys palasin kotiin. Tää veja Marokena ei sano wesh ku holda mun machine. Leiki senkaa illal kunnoll siks se tekee mun tajins. Jalkaskenes toinen jalkauti taki me in the streets. Mun kämpä täyn levy mut mun band on vieläkin täyn fiends. Kengät on Chanel ne tuli straight from drug deals. Jaa. Ei saa tietää mitä se. No that's why we grinding not drug deals no. Me grindataan noit mun teet. Meillä oli hyviä keskustelui, myönnä mä en oo niin paha. Late night se makkari, se kutsuu mua papa. Mä tykkään tehdä silleen, mä kuuntelen ekalla biisi ja sit mä katon niinku läpi nopeesti toisen kerran, mut silleen nopea. Miten tää alkoi toikin oli tosi kova, toi on silleen niinku suoraa asiaa. Ja se on silleen, että toi hyvä, että toi alkanut just, esim mikä se on. Just tää, niin et se ei tullut tossa ihan alussa. Niin se on vittu kova, että se aloitti niinku versel basically tossa. Tää video on tehty, sen takia mä sanon, että tää on musiikkivideo 10, koska tää on tavallaan niin viihdyttävä, että mä en pysty edes paussaa tätä videoa tarpeeksi. Mä en pysty niinku detailaa tätä itekään omassa päässä. Tää on pakko vaan kuunnella tosi monta kertaa ja sit vasta sanoa, tiedätkö, mielipide. Tää me ollaan kuultu niin monta kertaa, mä haluan suoraan vaan speed. Oh sweet! Oh! Toikin on yksi mikä mut tuli video vastaan, täällä ikin mene nukkuu
jos sä meet nukkuu köyhän. Sano ku holdaa mun machine. Leiki senkaa illal kunnolla, siksi se tekee mun tajin. Jalkasken. Tää on niinku crazy se miten se sanoo ton vielä niinku räpis. Mutsi ei saa tietää mitä. Tätäkin mä sanoin, että TikTokit pilaa nää biisit. Kaikki siis TikTok legit. Mä tiedän se on hyvä niinku platformi, mut musta tuntuu, että rehellisesti jotkut biisit pilaantuu vaan sen takia, koska ne julkaistaan TikTokiin promoamista varten. Ja senkin takia tääkin kertsi tässä, mikä tää on. Tää bään, mikä metallitee, niin tää on mun mielestä niinku loki, niinku mä oon kuullut vaan tota niin on liikaa. Siinä kokonaisuudessaan tää biisi on mun mielestä niinku... Kokonaisuudessaan siis tää biisi... Näin. Me päätetään video tähän. Mä annoin solid... Näin. 9/10, niin kuin mä selitin äsken. Noi jutut. Lyriikat oli hyvät. Ei ollut mitään, flow oli crazy mun mielestä. Mun mielestä flow oli tosi hyvä. En oo aikaisemmin kuullut. Kuuntelisinko ite biisiä? Silloin tällöin ehkä. Mut sekin riippuu toki tilanteesta. Ja mä menen yleensä vibe mukaan. Ja kuuntelen mihin mun energia perustuu. Noit biisejä. Mutta niin. Mulla ei ollut muut. Pysykää siinä gradissa kiinni. Älkää vittu pudotko siitä pois. Se, että jos te ette siinä vauhis jo. Te kelaatte, että joo, että mä en näe mitään tuloksia. Se ei ole mikään syy lopettaa, se on vaan se, että sä ehkä teit jotain väärin. Ehkä sun pitäisi vaan keksiä joku uusi tapa, uusi vittu juttu, miten sä voisit tehdä sitä asiaa. Mäkin vittu, mulki oli just tänään se, mä mietin, että miten mä teen. Mä oon ollut koko päivän makannut, mä oon safkanut jotain pizzaa, katsonut jotain sarjaa tossa. Mä haluaisin tehdä tän videon, mulle ei tullut, mä päähän sitä, että mun pitäisi nyt tehdä tää. Mulle tuli sanoa siis yksi frendi, että reagoit tähän nyt kun tää tuli ulos. Sanoin, että joo, mut yksikään mulla ei vaan alussa riittänyt energiaa, nyt mulla vaan yhtäkkiä tuli semmoinen päähänpistos. Ja mä kuvasin sitä saman tien. Stay grinding, stay hard. 9/10. So, I'm out.